Siitä vaan. Kiitos Toni pelasta. Mun mielestä käsijarru oli hyvä vetä. Kyllä siis ei siinä ollut oikein vaihto. Ei siinä ollut vaihto. Kuinka kauan siinä oli aikaa miettiä? Mä huomasin kyllä heti kun mentiin mäkeen, nyt on tiukka. Ainakin itse katsoin, että nyt tää ei oo hyvä. Että... Sitten se valko menee. Sitten mä ajattelin, että se känkkä saattaisi sen kyllä vähän niin kuin se huomasi, että vähän auttaa. Mutta sitten vaan huomasin, nyt mennään. Menikö se niinku suoraan sieltä oikeutta, että laitetaan vasemmalle, ihan niinku kohti sinne? Ai mitä? Vai viikkoista te ajoitte, kun te tulitte sinne? No vielä saa pakin nyppylä ja sitten lumessa vie ne kaikki merkit ja kaikki. Periaatteessa nyppylän jälkeen häviää pito jo pelkästään, kun se auto niinku nousee vähän ilmaan. Niin. Ja sitten siinä oltiin jo niinku pito hukassa. Vaikka renkaan, että siellähän nyt uudet renkaat kerran viikossa uudestaan. Niin, ajetaan niinku. Tietysti se riitti taas vaan mitä huonommaksi. Ja aina on niin, että jos tää talvi vie näillä, niin sitten seuraavalle uudestaan. Näinhän se menee niin aina. Se on, juu. En mä tänä vuonna enää lasku. Ja me ukko sitten sanoi, että varmaan tuossa aille, että kävi äsken kattoo sitä autoa. Niin tota, joo, no ei tässä mitkään paremmat renkaat silloin. Mä sanoin, että sä nyt oot väärä mies puhumaan renkaat. Sitten sä löyt tänäkin sellaiset renkaat, talvirenkaat, puolet renkaassa oli sille, ettei ollu enää kuviota, ei edes nostan reijät näkynyt. Ja mä sanoin, että ettei sä noit laita, kyllä mä ajattelin ne ainakin hetkeksi laittaa. Voi jumalauta. Mä siis sanoin, että no, jos sun tapauksessa katsotaan, niin sä oisit vielä ostanut ton kuntoiset renkaat ihan niin kuin joltain pois. Että... Siis Pemmi viettää sitä oikeat kohdat. Ja kyllä niin rauhallisesti teille. Ja ajais vaikka kesärenkaat. Sanonut, jos on renkaat on sillä aikarellaan sieltä, ei oikein haluisi. Se vaan sanoo.